tosi mahtavalta, kun Suomi on niin vanha maa, niin se on tosi hienoa, että Suomi täyttää 100. Nyt onhan se hieno päivä ja sitten vielä kun sattuu näin hyvät säät. It feels great. We can see the enthusiasm in everyone here. Aivan upealta ja juhlalliselta. Today is a day of celebration. I'm very proud of the country that Finland has become. Oletko nähnyt sellaisen tekstarin, joka on tullut 100-vuotiaalta Suomelta? Katsottiinko me sitä aamulla? Joo. No, kyllä mä oon nähnyt ja kyllä siitä tulee aika yllättyneet. En tiedä nyt, mistä se tulee, mikä se on, niin mä ajattelin, että mikä tämmöinen yritys yrittää nyt rahastaa tekstiviesteillä. Mutta ihan mukava yllätyshän se oli. I did. I was happy to receive it. I thought that was really nice actually. No, nyt lähdetään valmistamaan oikein hyvää ruokaa ja sitten lähdetään katsomaan vielä tuonne ilotulitusta. Ja sitten varmasti katsotaan vähän linnanjuhliakin vielä tuossa